Joo, terve! Taas kerran. Ollaan nyt tässä chat24:ssä. Tänne voi pistää tuota viestiä 17665. Tuossa alan nurkassa näkyy viestin numero. Voit tänne, mä oon tosiaan ensikertalainen. Terve taas silti. Mutta tuota, kuitenkin, niin heti rupee tulemaan tuota noin viestiä, niin koska tulee ensi luumi? No sitä mä en nyt tiedä itse, mutta kyllä se tässä tänään luvattiin, että tulee, mutta vähän väsynyt. Vittu noin kehtaa, vittu on. No vittu. Pitää ottaa vaan vettä. Jaha, sieltä kysytään taas. Mikä on nimesi? Jaromir Jaager, terve vaan. Jaromir Jaager on nyt TV:ssä. Joo. Ei tässä. Pitää lukea tota. Tämmönen kirja tulee voittaa. Toho, täällä on joku tuottaja lukenut kirjaakin, mutta siis tämän voittaa kisa. Kirjoitat kisa isolla tai pienellä, ihan sama vaikka erikokoisilla kirjaimilla on vielä vitu sama. Mutta tota, kuitenkin kirjoitat sinne kisa. Mikä näköinen ja ikäinen joulupukki on talvisin tai kesäisin? Jompi kumpi, niin voitat tämän Kari Nenosen kirjan. Sen, kem tulee viimeiseksi, on kuolema. Eli se, kun syntyy ensimmäisenä, on kuolemassa. Joo. Ja sitten ei tässä mitään tota 3 tuntia mun pitää höpöttää tässä nyt ihan omiaan, niin no niin, tulihan sinne jotain viestiä. Kisa Pörröinen ja 53. Pörröinen ja 53-vuotias, aivan oikein. Voi, tämä Ken Kuolleita kutsuu ensimmäisen version, eli tähän se, ken syntyy ensimmäisen kuolle, tulee kuolkoon. Ja tota, kello on nyt sen verran, että tota, mennään tota pienelle mainostauolle. Siinä näyttää tota, sitten jouluvoittajan kisa, se joulukisavoittajan. No niin, ei muuta. Jatkuu! Tämä on todella hyvän makuista pitsisideri! Pitsisideri! Maistuu varmaan sullekin! Mitä kopea itse? Vastustamattoman herkullinen. Pitsisideri! Nyt kaupoissa! Meidän meiti tykkää aprikoosista. Tuntuuko sinusta joskus siltä, että on pakko nostaa jalat ylös? Se saattaa olla oire pinnallisista laskimovaivoista. Canicur purutabletit. Ravintolisä koiran suolistohäiriöiden hoitoon. Nyt apteekista ilman reseptiä. Jatko! Okei, terve. Eli nyt meillä alkaa sitten tietovisa, eli supervisa. Tota, tässä voi voittaa paljon rahaa. Kysymyshän kuuluu, se on tärkein tässä, mistä kysymys kuuluu. Ja tämän kysymyksen voi ottaa eri kantilta, eri, ihan miten vaan tämän voi ottaa. Niin, kuinka nuori voi kuolla vanhuuteen? A. Sydänkohtaukseen. B. Hukkumalla. C. Vaikeasti. D. 40-vuotias. E. Nuori ei voi edes kuolla siis vanhuuteen. Sitten tää F. Saistaan sprogeria. Mä en itekään tiedä tätä vastausta, joka on todella hankala minulle. Mutta kyllä mä tästä voisin veikata tuota D-tä tai C-tä tai B-tä tai A-tä tai F. Joku näistä voisi olla. Mutta jos soitatte tuohon numeroon, mikä näkyy alanurkassa, niin voitte osallistua ja voittaa. Ja oho, meillä on soittaja linjoilla. Morjes, kukas siellä? Seppo täällä. Seppo. Ja mikä on vastaus? Ei
tykkää. Torppaatte kuitenkin tämänkin niinku kaikki mun ideani. Ei menny lähellekään. Nyt kyllä. Tää on niin helppo vastaus, että tähän ei... Miten noi voi oikeesti olla noin tyhmiä noin ihmiset? Tai jokut ihmiset. Kyllähän tää joku tietää ihan varmasti. Kattokaa internetistä tai mistä vaan, niin kyllä varmaan löydätte vastauksia siihen kysymykseen. Ja voitte voittaa niin paljon rahaa, että leiskuu ja täällä on rahaa niin paljon kuin tossa noin. Ei löydy enempää lompakosta, mutta kuitenkin tässä on ensimakua tälle ohjelmalle. Tässä on 10 euroa rahaa, tällä voit rikastua. Niin. Mä otan sen, pistän sen takaisin pussiin, niin. Eli kysymys kuuluu, kuinka ihminen voi nuorena kuolla vanhuuteen? Kysymys kuuluu. Mutta kuitenkin, otan vähän vettä. Herps. Sitten minä lähden nyt paskalle. Eli siihen, sitä ennen teidän pitää vastata siihen oikein ja hyvin. No niin, moikka moi. Jatkuu! Listerin raikastaa suusi antaa 24 tunnin suojauksen hampaillesi. Saatavana nyt myös porkkanan silakan nollihokkasen vauva ja kissan makuisena. Ei yksinkertaisesti pysty nielemään. Onko sinulla kuivat silmät? Nyt uudet Mepalteen AI-silmätipat. Silmätipat kuiville, ärtyneille ja väsyneille silmille, joiden oireina ovat muun muassa kuivuuden, roska ja hiekan tunne, kutina, vetestely, silmien väsyminen ja näövaihtelu. Jatkuu perkele! No niin, tervetuloa kuvavisailun arvoitukseen väriin, mikä väriin vai pariin vai mitä sen nyt voi sanoakaan, mutta tervetuloa. Tässä on kuva, tai ei siinä vielä mitään kuvaa, nyt lähtee yksi palikko, otan pois, noin, nyt sä otat pois. Sitten teidän pitää arvata mikä on kuvassa. Siinä näkyy jonkun biikset nyt. Yrittäkää arvata, kuka hän on, tai mikä hän on, tai mistä hän tulee, tai mikä se on. Se on tärkeintä, että mikä se on, ei kuka hän on. Ja... Ottakaa puhelin käteen, soittakaa alhaalla näkyvän numeron. Sieltä näette numeron 0702345267265267265267265267265267265. Siitä numerosta saatte sitten saatte soittaa tähän numeroon. Jos arvaatte mikä toi on, tuossa, en tiedä missä se tässä kuvaruudussa nyt on, mutta kuitenkin jossain se tässä on. Jos siitä arvaatte mikä se on, voitatte tuplasti rahaa, mitä täällä nyt on taskussa. En tiedä tuplasti, mutta kuitenkin jonkun verran, vittu. Täällä on vittu ihan hullu meininki, vittu. Asiakkaat ja... Tai siis nää... Työntekijät pyörittelee sormia, että kuka voittaa tämän kilpailun. Vittu, me ollaan ihan vittu ihan sekasin täällä, vittu juhlitaan, että... Samppania pullaa on tuolla tuollakin. Se on... No niin, sieltä tippui yksi palikka pois. Ja toinen ja kolmas, no niin. Siinä on arvoitusta. Arvoitusta siinä. Siinä on
viikset ja huulet, niin te pitäis tietää jo, mikä vittu toi on. Kyllä pitäis tietää. Tää on vähän vaikeampi tää kuva-arvoitus niinku sillain... Niinku olla juontajana tässä kuva-arvoituksessa, tiedättekö te katsoja, kun... Tää on jotenkin vaikeampaa. Mutta kyllähän tästäkin pärjätään. Palkka juoksee ja siihen päältä. Tai yrittäkää soittaa linjoilla. Aha. Ismo laitella. Ismo. Moro Ismo. Mistä päin? Mielisairaalasta. Samaten me ollaan taas Helsingistä ja täällä ollaan. Ja... No, mikä on vastaus? Aivan oikein! Meillä on ensimmäinen voittaja linjoilla. Nyt se katkes. Halo. Okei, eli voittajaa ei siis löytynyt vielä. Paska säkä hänelle, mutta kuitenkin. No niin, monitorin tulee jotain uutta. Seuraava kuva, koska hän ei tiennyt. Noin. Siinä sitten palikkaa lähtee tippuun. No niin, tippuu jo 3 palikkaa. Sitten. Mutta. Siellä on linjoilla soittaja. Päivää. Kuka siellä on? Täällä on Irmeli. Moro Irmeli. Moro. Mä veikkaan, tossa olis Britney Spears. Kyllä on oikea vastaus. Se on oikea vastaus tulos. Yes. Tulellaan tai tullu. Paljon mä voitin. Eli sä voitit nyt tän 12€ voitit. Sillä voit tehdä mitä haluat ite. Yes. Saa päättää. Mitä teet niillä rahoilla? Samponiapullo! Voitit samponiapullo! No kiitoksia paljon. Vittuu. Heippa hei, vittu me voitettiin kaikki tässä nyt sitten. Moi vaan! Vaikka vuoteen 5 miljoonaa. Viimeinen biisi olis lälä.